Joo. Joo. Avioliiton tarkoituksena on perheen perustaminen, siihen kuuluvien yhteiseksi parhaaksi sekä yhteiskunnan säilymiseksi. Avioliitto on tarkoitettu pysyväksi, jotta perheenjäsenet voisivat yhdessä luoda onnellisen kodin. Näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Mark Niklas Rossier Holmberg, tahdotko ottaa Hanna-Maaria Tohkan aviovaimoksesi, rakastaaksesi häntä myötä ja vastoinkäymisessä? Tahdon. Näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Hanna-Maaria Tohka, tahdotko ottaa Mark Niklas Rossier Holmberg aviomieheksesi, rakastaaksesi häntä myötä ja vastoinkäymisissä? Tahdon. Vastattuanne näin kumpikin kohdaltanne myöntävästi teille tehtyyn kysymykseen, totean teidät aviopuolisoiksi. Kiitos. Saako pussia? Mark Niklas Rossier Holmberg ja Hanna-Maaria Rossier Holmberg, ottakaa liittonne merkiksi sormukset toisilta. Mä laitan. Joo. Siis. Joo, menee. Kiitos. Joo, hienosti. Teidät on nyt vihitty avioliittoon. Puolisoina olette keskenänne yhdenvertaiset. Osoittakaa avioliitossa toinen toisillenne rakkautta ja keskinäistä luottamusta ja toimikaa yhdessä perheenne hyväksi. Näin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Onnittelen vielä paljon. Kiitos. Onnea. Kiitoksia.